Joo, sehän on tiistai. Aamupäivä ja minä pistän nyt tuon dokumentin sitä minun enosta pärekkorimiehestä, mutta minä laitan linkit tähän videoon vaan. Se on minun serkun kanavalla on löytty se kaksi osoa, sitä on kaksi dokumenttia tullut tosiaan ja kaksi osoa. Minä en ruppe sieltä nyt omalle kanavalle niitä siirtämään, kun siellä on musiikkia ja tämmösiä kuuluu. Se piti tulla niitä tekijäoikeusjuttuja kuitenkin, niin minä laitan linkit ja kommentoikin vaikka nyt tähän minun. Sitten kun ottaa ketkä nyt kahtokin sen, niin kommentoikin tähän minun videoon, että mitä olitte mieltä. Mieltä, että minkälainen kaveri on. Siellä on. Kyllähän ne jotkut jo minun katsojista tiedettekin, että onhan minä sen luona käynytkin ja kuvailu. Kertonut alustavasti, mutta nyt kun katsoo ne dokumentit ja nuo, niin siitä sitten selvii ja kokonaiskuva tullut, että minkälainen mies ja mitenkä nuuka ja mitenkä se elelee. Vaikka voin sanoa, että sillä on sen verran sitä, vaikka siitä nyt ei äkkiä uskokkaan, mutta sillä ukolla on sitä pätäkkä tässä. Veikolla on sitä rahaa sen verran, että se pystyisi ostamaan kätteisellä vaikka uuden omakotitalon ja vaikka tuliterän mersu. Mutta katsokaa sieltä ja kommentoikaa sitten. Se on ciao.